käydään noita rasteja läpi. Ensimmäiseksi on koiran toimintakyky, eli se on koiran eräänlainen rohkeus. Miten se pystyy täällä radalla kohtaamaan niin todellista tai luulotonta uhkaa. Miten se niissä tilanteissa toimii järkevästi ja ennen kaikkea joutumatta pelomaan. Niin tässä on erikoiskokeena kelkkakoe ja pimeä huone. Nyt mä puhun siitä pressusta, enkä itse kelkasta. Eli se havaitsee sen, se pyrkii taistelemaan sitä vastaan. Siinä on kuitenkin selkeästi lähtee taka-askeliin siinä tilanteessa, eli vähän se pressun kohtuutulo sitä hieman hirvittää. Se kestää hieman pieni viive ennen kuin se pääsee siitä yli, sitten kun se pressu on alhaalla ja ihminen on paljon. Pimeyshuoneessa, joo, se kulkee kyllä omin jaloin siellä. Se ei hirveästi apuja siellä tarvii. Sitten tähän kuuluu tietenkin, niin kuin kaikki arvosanoja, sen käytös koko radalla. Niin tynnyri, niin siinä tulee pikkasen ylimääräistä jalkaa. Se kuitenkin tarkkailee koko aika taaksepäin, nyt mikä se on. Kokonaisuudessaan toimintakyky arvosana on +1A, se on kohtuullinen. Sitten terävyys, eli tämä on nyt se kynnys, millä koira reagoi aggressiolla, jos jotain yllättävää tapahtuu. Niin erikoiskoe on seinähyökkäys, niin tässä lähtee kyllä ääntä. Osa siitä on opittua käytöstä, osa on sitä, että se pyrkii ratkaisemaan taistelemalla. Varsinaista aggressio näkyy hyvin vähän. Eli terävyyden arvosana on +1A. Terävyys on pieni, ilman jäljelle jäävää hyökkäystä. Sitten on puolustushalu, miten se haluaa puolustaa teitä, kun te yhdessä kävelitte meidän aisakelloa kohti. Se kertoo, että se haluaa puolustaa. Se tekee työtä siinä loppuun asti. Se ei kuitenkaan ole mitään hirveän voimakasta karkottamista, mutta se kuitenkin tekee töitä siinä edessä. Eli arvosana on +3, se on kohtuullinen hilli. Sitten on taisteluhalu, eli miten koira nauttii leukojen, hampaiden ja lihasten käytöstä tai taistelussaan itsessään. Tämä on tällä koiralla iso moottori. Aina kun tulee jotain yllättävää tai säikättämistä, niin se pyrkii tällä ratkomaan ne tilanteet. Ihan niin kuin meidän hyökkäykset, se jätesäkki ja muutakin, niin aina se käynnistää ensiksi tämän, eikä aggressiohalun. Eli taisteluhalun voimakkuus on +3, se on suuri. Sitten on hermorakenne, miten se henkisesti kuormittuu täällä radalla ja palautuu osasuoritusten välillä. Niin kyllä sinne tulee selkeästi stressin merkkejä, tulee hengästymistä, kieli kasvaa tuolla pimeässä puoli metriä lisää, mutta se ei kuitenkaan pure sitä sielläkään poikki. Mutta se palautuu nopeasti. Eli arvosana on +1A, hieman rauhoittunut. Sitten temperamentti, eli sen vilkkausaste, tarkoittaa reaktioiden nopeutta, reaktioiden suuntaa, koiran keskittymiskykyä ja sopeutumista näihin uusiin tilanteisiin. Niin se on liikkeessä aika vikkelä koira. Ja jos jätetään tuo alkuperäinen kelkka vielä pois ja pysytään pelkästään meidän pressussa, niin sitten se pystyy vielä keskittymään. Kelkkaahan se ei varsinaisesti keskittynyt missään vaiheessa. Ja sen reaktiot on vielä oikean suuntaiset, eli arvosana on +1, se on erittäin pieni. Siinä on vähän liikaa jalkaa siellä alueella. Sitten kovuus, miten se muistaa nämä epämiellyttävät tapahtumat ja paikat, kun se tuodaan uudelleen. Se kulkee nämä tilanteet omin jaloin. Siinä on nähtävissä muistijälki, eli siinä tulee niitä kaartamisia. Kun ensiksi tullaan kohti vaikka tynnyri, ai toi oli se, sitten tulee kaarto siihen mukaan. Eli ne kertoo siitä, että koira muistaa, mitä siinä on tapahtunut. Ja nämä muistijäljet on +1 hieman pehmeän verran. Sitten on luoksepäästävyys, eli suhtautuminen vieraisiin ihmisiin. Niin, tämä on kyllä luoksepäästävä tämä koira, mutta varsinaista semmoista avointa kontaktia se ei ota meihin tuolla radalla. Eli niin kuin tuossa alussakin, niin se vähän väistää sitä kontaktia, lähtee ennemmin haukkumaan, kun että tulee tervehtimään. Samoin muutenkin täällä hyökkäysten jälkeen, niin sen kontaktit on meistä ohi. Se sallii meidät, mutta ei halua syventää tuttavuutta. Niin arvosana on +2A, se on luokse päästävä aavistuksen pidätty. Laukauspelottomuus, siinä on selkeät vahvat reaktiot, niissä ei näy pelkoa, mutta ne selvästi virittää koiran ja se on
virittyy suoraan ampujaa kohti. Eli se saa arvosanan paukkuäärityksen. Eli laukaukset virittää teitä. Sitä se tarkoittaa. Pluspisteitä kertyy 137. Miinuksia ei mistään, on myös loppupiste. Jäikö nyt kysytä? Ei, ihan sen omakoirakuulari tunnistautuu noissa. Selvä. Ja allekirjoitukset on kaikissa papereissa, eli saat ne muistuttaa. No niin, kiitos. Kiitos.